Hei ja tervetuloa Elixia Pilates-tunnille. Mun nimeni on Ansku. Tele nenän kautta sisään ja puhalla suun kautta ulos. Teetään muutama kerta, yhdistetään kohta hengitykseen liike. Tunti ei ole perinteistä jumppaa, vaan keho ja mieli tavallaan yhdistyy sillä tunnilla. Hengitys on tärkeässä roolissa läpi tunnin, eli kun tehdään sekä liikkuvuus, tasapaino että kehoa vahvistavia syviä lihaksia erityisesti. Kun olet alhaalla, ravistele kevyesti olkapäitä päätä, asetu kyykkyyn, sieltä istumaan. Vartalon myötäiset vaatteet on hyvä olla päällä. Ohjaajat kiertää ja korjaa jonkin verran vartalon linjauksia, ja jotta sitä kautta sitten löytyy ne oikeat tavat ja oikeat lihakset tehdä liikkeitä. Hengitä sisään kohti kylkiä, pitkät nivuset, pitkät kyljet. Uloshengityksen alussa rentouta rintakehä, pudota pehmeästi rintakehän takayläosa lattiaan, sieltä just. Ja nikkamat ensin rintakehä ja viimeisenä vasta lantio. Just. Hengitä sisään, palauta pitkät kyljet. Oikea käsi pään alle. Lonkkiin 90 asteen kulma, polviin 90 asteen kulma. Voit linjata sääret maton mukaan. Nikama nikamalta, hitaasti, virtaavasti, oikein hyvä. Hengitä sisään, pidennä rantaa. Tätä alusta. Ulos hengityksen lantion kääntö. Käännä hännän kohti omia polvia. Nikama nikamalta rullaat alas sitkeästi. Tosi hyvä. Hienoa. Hengitä sisään, viimeistele liike, kohota kädet kohti kattoa, pitkä niska ja ulos hengityksellä tiivistä lantion pohjaa, kevyesti vatsaa, paina kantapäitä lattiaan ja rullaa nikama nikamalta ylös. Tuo rauhassa polvet syliin ja sieltä kyljen kautta tai pienen keinahduksella istumaan ristiistuntaan tai muuhun mukavaan asentoon. Ojenna selkä pitkäksi, rentouta vielä kasvojen lihaksia. Kiitä itseesi tunnista, taputa itsellesi, teette hyvää työtä.